Moi ja tervetuloa mukaan. Ootko sä ikinä miettinyt, että miksi tietyt laulut tuntuu olevan jotenkin, osa meitä kaikkia? Tänään sukelletaan just siihen, miten musiikki ja tarinat oikein kietoutuvat yhteen ja muovaavat meidän kulttuuria. Joo. Mieti ihan oikeasti hetki. Miksi just joku Tuiki Tuiki Tähtönen on sellainen biisi, jonka melodia ja sanat on osa meidän yhteistä tajuntaa, ihan sama missä päin palloa sä asut? Ja voin kertoa, että se ei todellakaan ole sattumaa. No, vastaus piilee just tässä aika nerokkaassa liitossa. Nämä laulut ei siis ole vaan sanoja ja säveliä, ne on oikeastaan sellaisia pieniä, täydellisesti pakattuja kulttuurikapseleita, jotka on ihan suunniteltu silleen, että ne tarttuu päähän ja kestää aikaa. Okei, avataanpas tämä kapseli. Jotta me ymmärretään, miten tämä taika toimii, niin meidän pitää ensin katsoa niitä kahta pääraaka-ainetta, eli kansanperinnettä ja musiikkia. Ajatellaanpa tätä vaikka näin. Kansanperinne, se on se itse viesti. Siis ne tarinat, uskomukset, ihan meidän kulttuurin DNA. Ja musiikki, se on se tapa, miten tämä viesti saadaan perille. Se on vähän niin kuin se ajoneuvo, joka kuljettaa tätä supertärkeää lastia tehokkaasti sukupolvelta toiselle. Ja just silloin, kun nämä kaksi yhdistyy, niin syntyy kansanmusiikkia. Ja tämä on niin paljon enemmän kuin vaan joku tietty musiikkityyli. Se on elävä arkisto. Se on yhteisön tapa laulaa oma historiansa eloon. Ihan kirjaimellisesti. Se on kansanperinteen sykkivä sydän. Selvä, eli nyt me tiedetään, mitä kansanmusiikki on. Mutta nyt mennään syvemmälle. Miksi se on niin uskomattoman tärkeää? Mitä elintärkeitä tehtäviä tällä musan ja tarinoiden kumppanuudella oikein on? Ja tässä se muuttuu tosi mielenkiintoiseksi. Nämä tehtävät nimittäin rakentuu toistensa päälle. Vähän niin kuin Lego-palikat. Eli ensin laulut tallentaa historian tapahtumat, sitten ne opettaa niistä kumpuavia arvoja. Tämä yhteinen arvopohja sitoo ihmiset yhteen ja rakentaa yhteisöä. Ja lopulta tämä kaikki yhdessä, se muovaa sen meidän ainutlaatuisen kulttuuri-identiteetin. Se on ihan kokonainen kulttuurirakennusprosessi laulu kerrallaan. Tämä sitaatti osuu ihan ytimeen. Kansanlaulut ei siis ole mitään pölyisiä museoesineitä, vaan ne on aktiivisia, eläviä tiedon geenejä. Niissä on kaikki se informaatio, minkä kulttuuri tarvitsee selviytyäkseen ja kukoistakseen. Aika huikeeta, eikö? Katsotaanpa tarkemmin tyypillistä kansanlaulua. Se ei ole melkein koskaan vaan yhtä asiaa, vaan siinä on monta kerrosta. Tämä kaavio näyttää aika hyvin, miten se usein jakautuu. Eli suurin siivu, joku 40%, kertoo usein jostain historiallisesta tapahtumasta. Mutta siihen on leivottu mukaan moraalinen opetus ja viittauksia paikalliselle identiteettiin. Ja totta kai aina on mukana pieni ripaus viihdettä. Ihan vaan siksi, että se tarina tarttuu ja sitä halutaan jakaa eteenpäin. Okei, mutta onko tämä kaikki sitten vaan jotain menneisyyden juttuja? No ei todellakaan. Otetaanpa harppaus nykypäivään ja katsotaan, miten nämä ikivanhat perinteet elää ja voi paksusti ihan meidänkin aikana. Tässä on pätkä vanhasta balladista, se on ihan täynnä luonnonvoimaa ja sellaista sydäntä särkevää kaipausta. Ne on teemoja, jotka on puhutellut ihmisiä satoja, ellei jopa tuhansia vuosia. Aivan ajaton kuvaus menetyksestä. Kuulostaako yhtään tutulta? No totta kai kuulostaa. Kun sä laitat soimaan tämän päivän suurimman pop-hitin tai katot uusimman leffan, niin sä huomaat, että ne käsittelee ihan tismalleen samoja perusteemoja. Rakkaus, menetys, sankaruus, kamppailu. Mieti vaikka Adelen biisejä. Ne on kansanperinteen peruspilareita, jotka on vaan puettu uusiin, moderneihin kuteisiin. Ja tässä onkin se koko jutun ydin. Ihmiskunnan perustarinat on aivan uskomattoman sitkeitä. Ainoastaan se tapa, miten me kerromme ne, se musiikki, se väline, se muuttuu ajan mukana. Vanha balladi ja uusi pop-hitti voi siis kertoa täysin saman tarinan, ne vaan vaihtaa säveltä. Okei, lopuksi kurkistetaan vähän tulevaisuuteen. Miltä kansanperinteen seuraava säkeistö näyttää tällä meidän digitaalisella aikakaudella? Tämän päivän nuotiot on digitaalisia. Tarinat syntyy ja leviää meemeinä. Atee vaikka sitä kuuluisaa Distracted Boyfriend-kuvaa. Tai viraaleina TikTok-haasteina, joissa kerrotaan yhteinen tarina tanssin kautta. Nämä on meidän aikamme myyttejä ja legendoja ihan oikeasti. Ja tämä jättää meille kaikille pohdittavaksi yhden ison kysymyksen. Jos ennen vanhaan yhteisön vanhimmat tai jotkut kiertävät laulajat